Hyvä bunkkerilyönti. Greenibunkkerista lyödään näin. Bunkkeri aika miellyttävä lyödä, kun se on sateen jäljiltä pikkusen märkä. Siis mailan lapa jonkun verran auki. Yritetään osua tuossa kohdassa siihen hiekkaan. Ja näin. Ja swingin kovuudella säädetään sitä, että kuinka kauas se pallo menee. Jos tultaisiin juuri tuohon bunkkerin reunaan, ihan niin, että jää tuohon ruohoon, tehdään vaan pienempi lyönti näin. Ja sitten taas jos lyödään kauemmaksi, tehdään isompi swingi. Mutta samaan kohtaan, semmoinen 7-8 senttiä ennen palloa, 3 tuumaa, osutaan hiekkaan, niin kaikki on hyvin. Ja lapa auki. Että sillä lailla bunkkerista kannattaa lyödä.